täällä on nämä kauan lainassa olleet tapit. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Tehdas on Italiassa, Mondovissa. Täällä sisällä oleva tämä väli, niin se on oikea siipi. 2,8 kiloa. Tämmöistä, mitä ei jätä painetta jumiin. Tässä meillä olisi sitä jarpalamaailmaa. Se toimii vaan vasta 2,5 asteen kohdalta. Jos vaikka puutarhaletkulla tekisi suunnitelman, että tarvii näin ja näin monta metriä letkua. Mulla on ollut tossa toi kierretappi Sarinilta lainassa jo varmaan 3 kuukautta, niin se varmaan halusi sen takaisin, niin nyt oli aikaa palauttaa se. Ja sit tossa on muutama muu juttu, mitä tohon Silviaan pitää hakea vähän jarruhommiin, niin käydäs katsoa, onko mestari kotona. No niin, lainasta. Kiitoksia. Hienoa. Saatiin reikä sinne. Niin. NPT on tullut takaisin kotiin. Joo, oliko se 1.1/8 oli se? Joo, 1/8 NPT, mikä on hyvin yleinen kierre noissa AN-liittimissä. Sitten mulla oli tää listassa Evanssi. Mikäs tää on tää toinen tää? Se on niin, että jos sulla on ollut vedet sisällä koneessa, niin Evanssi ei tulisi laittaa suoraan sinne moottoriin, vaan käsitellä se moottori ensiksi tuollaisella pohjistusaineella. Mutta se, että jos koneessa on ollut koko sen eliniäkään Evanssia, niin sitten tätä. Joo, otetaan sitä. Meillä on tonne tallin latteelle, siis sitä kautta tonne kierrätysastiaa tätä jonkun verran hävinnyt, niin nyt me yritetään hakea sitä lisää, mutta siitähän Kalle tykkää. Mun ensalinjoi, eli me ollaan ostettu uusi pumppu. Jop. Ja sitten meillä on niin kuin ilmeisesti AN8 on ne nykyiset bensalinjat. Niin me tarvitaan sinne niin kuin AN10-linjat, ja ne on alumiinin linjat, niin onko sulla mitään apuja? Joo, kyllä mä siihen tähän saan autettua. Mutta olit sitä mieltä, että tekis sen kuitenkin niin putkesta eikä letkusta. No meillä on nyt putket sieltä annettu alumiinista, niin joo. Se, että olisiko sinne fiksu laittaa sitten samanlaiset niin kuin tilalle, mutta vaan isommat. Ei me saada sitä taivutettua niin kuin järkeväksi. Niin mitä jos mentäisikin letkuun? No, mennään letkuun. Millä se kiinnitetään? Eli meillä on ongelma on semmoinen, että meillä on liian pieni bensalinja ja nyt me tarvittais sinne yksi koko niin kuin isommat linjat niin kuin tilalle. Niin mitä me niin kuin sitten tehdään? No, jos me tehtäis niin, että otettais AN10-kokoinen liitin, mikä on suorana esimerkiksi tämmöinen, että se on alumiinia ja kun sen avaa, niin siellä on helmi ja teflonletku tulee tuohon helmen sisälle ja toi liitin menee sinne noin ja sitten siitä tulee 100% tiivis. Mitä jos me joudutaan mennä niinku tulipelli ja ton seinän läpi, niin mitä, onko meillä sitten siihen jotain? Ehdottomasti niin, että jos se nyt on 10 kokoa, niin tässä olisi läpivienti, mikä on 90-asteinen. Sitten tämä sama läpivienti on suoraa. Joo. Ja jos tulipelti olisi tuossa ja tuosta jatkuisi vaikka letkulla moottorille ja tuosta lähtisi sitten siellä sisäpuolella. Joo. Ja monesti sääntö sanoo niin, että siinä ei saa olla liitoksia matkalla, mutta ne läpivienit saa olla. Että se on niin läpivienistä läpivientiin. Joo. AN 10 kokoinen suora läpivienti on tämmöinen komponentti. Okei. Ja mitäs sitten, millä me saadaan toi letku sinne kiinni koriin? Onko tuohon jotain semmoista järkevää ratkaisua? No. Esimerkiksi vaikka tämän tyyppisellä kiinnittimellä. Näitä on montaa eri kokoa. Ja ne on ihan noille tarkoitettu. Joo, se on niin kuin aina otteille tarkoitettu. Mikä sun käsitys on siitä, että miksi meidän pitää laittaa sinne isommat linjat? Et mitä sille pensalle voi tapahtua liian pienessä linjassa? No ei sille itse pensalle niinkään, mutta se, että siinä saattaa käydä niin, että sen linjan kokonaisvirtausvastus on
liian suuri, että täydellä teholla sieltä ei kulje tarpeeksi bensaa. Että vaikka sieltä toisesta päästä pumpataan, niin sitä paine häviää ja sitä myöten toisesta päästä tulee liian vähän litroja ulos. Joo, onko siinä jotain perää, että 90 kulma niin kun syö tai niin kun virtaa vuotta kautta syöttää, että se niin kun hävittää sitä niin kun bensan kulkua moottorille? No, tämä 90 mutkia on niin kun monenlaisia. Et esimerkiksi tämä Speedloan 90 asteen kulma, niin se on taivutettu ja se on virtausteknisesti niin kuin oikein järkevä. Sitten on semmoisia, että ne on porattu täältä suunnasta ja porattu täältä suunnasta, niin se virtausvastus voi olla hyvinkin suuri. Joo, eli silloin kun se 90 asteen kulma on tehty pyöreästi, niin silloin ei ole ongelmaa, mutta jos on kulmia, niin sitten on ongelma. Joo. Ja sen takia nimenomaan tällaiset AN-liittimet on niin kuin oikeita. Kyllä, että, niin että oikeita ja oikeita. Tai niin kuin sellaisia, että ne ei syö sitä joo, virtausta itse. Suuriin virtausmääriin, niin tämä on oikein järkevä. Mutta onhan siis semmoinenkin, että jos pystyy tulemaan suoralla niin toimeen, niin sitten kannattaa aina käyttää suoria, kun suoraan kaikilla valmistajilla, niin kuin Speedflowllakin, niin se on edullisin. Joo. Koripelti tuohon väliin ja sitten liittimellä sieltä liittimättä. Joo. Tai voi sitä jatkaa putkellakin, jos haluaa. Mutta sen alumiiniputken taivuttaminen ja sen alumiiniputken kauniisti paikalleen saaminen, niin se on, mä en tiedä mitä sanoja siinä voi käyttää, mutta se on aika vaativaa. Niin. Jos kaveri hakee vaikka kolmannet putket, niin sitten mä oon koittanut sanoa, että eiköhän me siirrytä jo noihin letkuihin. Niin, että mieluummin sillä. Eli nyt meidän pitää mittaa sieltä, niin kuin, että paljon me tarvitaan sitä letkua ja kuinka paljon tarvitaan liittimiä. Joo. Ja minkälaisia liittimiä tarvitaan. Jos vaikka puutarhaletkuilla tekisi suunnitelman, että tarvii näin ja näin monta metriä letkua. Mä varastoin sitä mielellään täällä, mutta ei teidän tallella kannata olla 10 metriä ylimääräistä. Että. Ja sitten joku paperille jotain vähän suunnitelmaa kanssa, niin, no, mitä tarvitsisi. Se voisi mennä silleen, kaikki parhaiten, että te tekisitte sen suunnitelman ja sitten me täältä otettaisiin hyllystä sopivat tuotteet siihen. Että. Joo, mikä me sillä lähdetään eteenpäin. Sitten, mä oon ottamassa Skylinea ajoa tulevalle vuodelle ja mulla on siinä jarruja pitäisi vähän päivittää, että onko sulla siihen jotain lääkettä. Kumpi pää otetaan ensiksi, etupää vai takapää? No, meillä on takana on tuplasatulat. Jop. Ja siellä on toinen on käsijarrulla ja toinen on käyttöjarrulla. Kyllä. Ja se käyttöjarru on oikeastaan sellainen, että sille ei oikein silleen tarvettakaan, että me harvemmin halutaan sinne niinku taakse hirveästi jalkavoimalla, mutta sitten taas käsijarrulla me halutaan sinne pitoon. Niin minkälaisilla asioilla me lähdettäisiin tästä purkaa tätä? Siihen on niin kuin monenlaisia vaihtoehtoja. Tässä on esimerkiksi semmoinen satula, mikä riittää 300 milliin asti. Ja tämä on nyt nelimäntäinen satula ja tähän samaan niin kuin levyn halkaisijasarjaan isompi nelimäntäinen satula. Et tässä on niin kuin yksi vaihtoehto ja muutamalle kaverille me ollaan toteutettu sitä tämän tyyppisellä satuloilla, mutta hän olisi halunnut sen huoltovarmuuden ja ylläpitämisen takia niin molemmat satulat samanlaisia. Nämä kahdella, vaikka niissä on jarrupalan pinta-alassa hyvin suuri ero, niin hintaero ei ole kovin suuri. Sitten jos haluaa mennä vielä suurempaan levyyn, niin tässä on satula, mikä riittää 330 milliin. No, sinne takapäähän ei nyt kuusi mäntästä, mutta tässä on esimerkiksi semmoinen satula, mikä kävisi hyvinkin etupäähän sun autoa. Joo, ja tuohon menee sitten, mitä iso jarru menee? 380 milliä rupeaa olemaan semmoinen maksimilevy tälle. Joo, paljon tämmöinen painaa? 2,8 kiloa. Okei, ja tämä oli nyt sitten se kuusmäntäinen, eli isoimmasta päästä. Kuiva paino 3,5 kiloa. Joo. Mitä tuossa on noi palikat tuossa? No tää on pääsylinteri. Elikkä tää on siitä hieno sylinteri, jossa käytät käsijarrussa tämmöstä. Niin tää ei jätä painetta jumiin niin kuin jotkut halvemmat versiot.
Mutta sun tapauksessa, niin jos mennään kahteen jarrusatulaan, niin sitten olisi käsijarrujärjestelmällä olisi oma tämmöinen sylinteri ja jalkajarrujärjestelmällä olisi samanlainen tämmöinen sylinteri. Aina miettinyt, enkä mä ikinä oikein kysy keltään, niin kun on niitä 0.75 ja 1.25 ja kaiken maailman, niin mitä se niinku tarkoittaa, kun niitä on eri kokoisia? Niinku... No se on osa tuumaa. Joo, mitä että se niinku... Jos yksi tuuma on 25.4, niin se 0.625, niin se on noin 15.8 milliä. Joo. Että tota... Ja... Mitä se niinku käytännössä sitten, jos mä otan vaikka hydraulikäsijarrun, niin minkälainen siinä pitäisi olla sitten se työsylinteri, että se niinku toimisi nopeasti? Riippuu vähän siitä, että mihin, mikä on valittu siihen jarrusatulaksi. Että jos on vaikka kuusmäntäinen satula käsijarrulle, niin se on pakko mennä isommasta päästä. Joo. Että se on oikeastaan sen männän pään pinta-ala määrää sen, jos sulla on paljon mäntiä, sulla on pakko kasvattaa tätä pääsylinterikin kokoa. Ja sitten jos on pienet männät, niin sitten voi ottaa vähän pienempi. Joo, niin on. Niin on. Että... Onko se nopeampi se pienempi jollain tapaa? Ei se ole. Ei vaikuta siihen. Ei se. Sillä samalla käsivoimalla tai samalla jalkavoimalla mitä pienempi, niin sitä enemmän sä saat painetta aikaiseksi. Joo. Et mitä isommaksi sä meet, niin sitten se paine pienenee samalla käsivoimalla, mutta tulee litroja enempi. Okei. Mites, onko sä ihan niinku tota, Alkkonin tota virallinen jälleenmyyjä? Miten teillä on, niinku, onko tämä tulee ihan suoraan tehtaalta? Mulla on tehtaan kanssa sopimus ja mulla on tehty monta vuotta töitä. Ja me varastoidaan tätä kaikkia Alkkonin tavaraa ja myydään asiakkaille tai kuluttajille ja jälleenmyyjille. Ja toi. Eli teillä tulee myös jälleenmyyntidiilejä tulee joo, joo, kautta, joo, joo. Ei pelkästään niinku yksittäismyyntiä, vaan niinku suoraan... Niinku mitä ihmeellisintä, että niin. Kyllä me välillä on viety aina Australian asti tavaraa. Että, ja se, että meillä on hyvin tavaraa hyllyssä, niin sitten se taas mahdollistaa toimittaa sitä, kun tällä hetkellä tehtaalta niin voi olla, että on kuukauden toimitusaika. Okei. Okay. Noit satulat vähän käyty, niin nythän niihin varmaan tarvitsisi jonkunmoista sitten tietää, mitä siihen laitetaan kiinni, eli vähän sitä palapuolta, että niitä varmaan löytyy myös täältä. Joo, mennään vaikka tuonne Jarpalan hyllyn väliin. Tässä meillä olisi sitä Jarpala-maailmaa, ja me ollaan tehty töitä yksinomaan tämän Ferrodon kanssa, ja siinäkin ollaan Ferrodon maahantuoja, tuodaan tuote suoraan tehtaalta. Ja saadaan sieltä mahdollisimman hyvä tekninen tuki. Ja äsken kun me katsottiin esimerkiksi tuommoista satulaa nelimäntästä, mikä meni suunnilleen siihen 300 milliseen satulaan, niin, tai 300 milliseen levyyn, niin tässä on siihen jarrupala, ja se on suunnilleen tämän näköinen. Sitten tätä samaa palaa saa käyttötarkoituksesta riippuen, niin paksumpana ja paksumpana. Tämän kokonaispaksuus on nyt 16 milliä, niin samaan satulaperheeseen aina 25 milliin asti. Et jos mä ajetaankin jotain kestävyyskilpailua, niin sitten on vaihdettava paksummat palat. No minkälaisia paloja mun pitäisi nyt sinne taakse esimerkiksi sit valita, kun on niinku sit erilaista niinku käyttötarkoitusta sille takakäyttöjarrulle, että sitten sille niinku hydrauliselle käsijarrulle, mikä on erillisenä sitten siellä. No esimerkiksi tämä äskeinen pala, sen viimeinen kirja on R, niin se tarkoittaa käytännössä, että se on Ferrodon DS3000 se seos. Yksi niin kuin hyvä vaihtoehto tuommoisen riftinkin, missä se levy saattaa olla kylmä, kun sitä ruvetaan käyttämään, mutta se ei kuitenkaan toivottavasti menisi punahehkuun asti, niin on tämmöinen, mikä on viimeiseltä kirjaimelta H, eli se on Ferrodon seoksista DS2500. Ja se on lämpötila niin vaikka 0 asteista lähtien. Ja... Niin, eli siis se ottaa pureen niin kuin aika nopeasti. Kyllä, sitten. Kyllä. Ja siellä on, niin kuin, onko se niin kuin sitten pehmeämpi se, vai mitä se tarkoittaa? No, mun mielestä niin voisi paremminkin puhua suuremmasta kitkakertoimesta. Eli että samalla poljinvoimalla saadaan enempi jarruja aikaiseksi, niin
esimerkiksi menemällä vaikka tuohon TS3-tonniseen tai sitten jopa aggressiivisempaan palaan, mutta monesti nämä aggressiiviset palat tai missä on suurempi kitkakerro, niin vaatii peruslämpöä, joo, jotta ne toimii järkevästi ja sitten se saattaa olla myöskin sille jarrulevyllekin tai lähes poikkeuksetta se on hyväksi sille jarrulevylle, että ei ruveta heti kylmänä painamaan ihan täysiä jarrua. Vaikka ahvenistolla, niin monesti heti kun lähdetään varikolta, niin painetaan vähän jarrua, jotta tarunmutkassa olisi jarrulevyt ja palat lämpöiset. Joo. Miten edessä, kun meillä driftingissä joudutaan sitoa aika paljon, paljon jarrua ja se vaatii vähän erilaista niin kuin ominaisuutta sitten jarrulta, niin minkälaista sinne eteen sitten sopisi laittaa? No, sitten on esimerkiksi yksi vaihtoehto, jos me puhutaan tuosta samasta palasta, niin tuommoinen DS-uunnolaatu. Jos me kävellään tästä vähän pidemmälle, niin Ferdo on tehnyt meille tämmöisen hienon taulukon. Ja toi DS3.12 on ehdottomasti niin kuin suuri kitkakertoimisin pala. Ja, mutta jos näytät tuohon vähän alemmaksi, niin se lähtisi toimimaan vasta 2,5 asteen kohdalta. Eli tämän mukaan sitten katsotaan vähän, että mitä, minkälaista käyttötarkoitusta on ja kyllä, katsotaan sitten siihen oikein testatut tuotteet sitten. Miten teillä on sitten, miten sä oot päätynyt tähän just nimenomaan Ferrodon kanssa yhteistyöhön? Ajanut itse kilpaa Ferrodolla ja oppinut tekemään töitä heidän kanssaan ja valitsemaan itselle ja kaverille ja asiakkaalle sopivat palat. Ja sitten kun on ollut tyytyväisiä kavereita, niin sitten niitä on tullut lisää. Ja monesti meillä on käynyt silleen, että jos joku haluaa vaikka sarjan tai kaksi jarrupaloja, niin otetaan sitten sitä tavaraa hyllyyn. Ja nyt sitä hyllyä on ton verran, että täytyy käyttää tikapuita, että pääsee ylimmälle hyllylle. Eli tämä on sitten vuosien saatossa kasvanut ja kasvanut kokemusten mukaan. Ja asiakaspalvelu siellä ilmeisesti sitten toimii niin kuin siellä toisessa päässä, että sekin on aika tärkeä. No siinä on meillä niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että niitä otetaan niin kuin kuukausitilauksen mukana niin kuin lavatolkulla tai sitten niin, että vaikka yksi sarja pikatoimituksena, mutta sitten pikatoimituksesta joutuu aina maksaa vähän ekstraa, että mutta se lämmin ja oikein hyvä yhteistyö sinne toiseen päähän, että minkä maalainen tämä Ferrodo on? Tehdas on Italiassa Mondovissa, mutta omistaja on kyllä tällä hetkellä amerikkalainen. Mutta niin ne vaan tuppaa keskittymään omistukset sinne, missä on enempi rahaa. Että mites nyt, että nyt kun siellä on ollut kaiken maailman purkkii poikittain tuolla vesillä, niin miten näiden toimitukset, niin onko pysynyt näillä toimitusajat niin kuin kohtuullisena? Onko nykyinen maailmantilanne vaikuttanut tähän mitenkään? Ei meidän töihin. Että joskus kun on ollut oikein kiirettä ja he ovat sanoneet, että paloja voi valmistaa, mutta ei ole pohjia, niin sitten me ollaan valmistettu pohjia täällä ja lennätetty niitä tehtaalle pinnoitettavaksi ja sitten on tullut taas tänne takaisin, että jos on joku merkkiluokka vaikka, mikä ajaa kaikki samalla seoksella ja samalla palalla, niin kesken sesongin on hirveän hankala vaihtaa koko luokalle kaikkia paloja. Joo. Mites tuosta, kun puhuit luokista, niin esimerkiksi Time-Attackiin, niin minkälaisia paloja sä sitten sinne normaali tämmöiseen rata-ajoon suosittelisit? Sehän tietty riippuu satulasta kaikesta, mutta onko se toi taulukko tuossa, mistä lähdetään purkaamaan sitä tilannetta? No se on niin kuin yksi, mutta se, että jos asiakas ajaa vaikka vakiojarrusatuloilla ja vakiolevyillä, niin sinne ei tulisi valita kovin aggressiivisia paloja, kun mitä enempi siltä jarrulta pyytää, niin sitä enempi ne lämpii, kun se liikeenergia muuttuu lämpöenergiaksi. Ja sitten jos sinne vakiolevylle laittaa ihan hirveän suurelle kitkakertoimelle olevia paloja, niin saattaa käydä niin, että ne levyt hajoaa ja sitten se ei ole taas meidän kummankaan edun mukaista. Että
mieluummin aloitettaisiin vaikka verodon pienempi kitka kertomisella paloilla ja sitten kasvettaisiin siitä ylöspäin, kun yksi vaihtoehto on esimerkiksi vaihtaa sitä jarrubalanssiakin sillä jarrupalan kitkakertoimella. Että ei tarvitsisi kaikenlaisia säätimiä ja muuta olla siellä autossa niin paljon. Että. Siinä on itse asiassa monta asiaa, mitä moni ei varmaan tule miettineeksi. Että siellä vaan yleensä katsotaan, että mitkä on isoimmat ja kalleimmat ja hienoimmat ja otetaan se ja vaikka se välttämättä olekaan se paras vaihtoehto. Että se on ihan hyvä vähän avata silmiä, että mitä sinne ehkä kannattaa oikeasti laittaa. Siinä olet kyllä ihan oikeassa. Että ja sitten siinä vaiheessa, kun ongelmat on hirveän suuria, niin sitten otetaan yhteyttä ja sitten monesti on jo kiire siinä vaiheessa. Että. Joo. Eli nyt olisi hyvä aikaa sitten miettiä, että minkälaisilla jarrulla sitä lähtee rata-aikaa parantamaan. Kyllä, kyllä. Tässä on vieressä hirveä määrä lisää alkoa, niin mitä tässä on? No nämä on jarrulevyjä ja tämmöinen kilpalevy, niin se voi olla niin, että ihan samaa levyä vaikka hirveän monessa autossa. Ja jos me otetaan tästä vaikka yksi pizzapaketti auki, niin tässä on niinku tyypillinen tämmöinen lämpökäsitelty kilpalevy. Se on ilman keskiöä. Mistäs niitä keskiöitä saa? No, koneista voi koneistaa niitä. Ja sitä varten meilläkin on useampi CNC-kone, millä tehdään niitä. Mutta täällä sisällä oleva tämä väli, niin se on oikea siipi. Kun se laitetaan pyörimään, niin se imee sieltä sisältä ja puhaltaa ulos. Ja sillä taataan parempi jäähtyvyys. Et monasti siviililevyssä ne on pystysuoria tolppia ja siellä ilma virtaa paljon huonommin. Ja samalla sillä keskiökappalalla voidaan muuttaa sitä levyn asemaa, että onko se ulompana vai sisempänä. Riippuu vähän siitä, mikä on tilan tarve. Jos raidetangon pää on hirveän lähellä täällä tai jarrusatulassa on manne hirveän lähellä. Toi on nyt selkeästi vissiin rasemmasta päästä, niin onko tossa jotain niinku... Ei oo, ei. Ei vai? Ei. Näytti aika lailla niinku... mikä on niinku lähemmäksi, jos lähdetään pienempään suuntaan, niin onko tuolla jotain mallia? Mennään mieluummin siihen rasempaan. Ai kun siitä nyt oli puhetta, että... Tässä on esimerkiksi semmoinen levy, että siellä on vähempi siipiä sisällä ja ohuemmat kannet. Ja se, kuka haluaa kevyempiä rakenteita, niin sitten niitä on mahdollisuus saada. Ja sitten se levyn ikä tulee vähän pienemmäksi. Että kierrosaika maksaa aina niin kuin suhteessa, että se kuluu tietty nopeammin, mutta sitten taas pääsee vähän kujempaa. Joo, ja sitten... Eri asiakkailla on eri argumentit. Kyllä. Tässä välikössä on niin kuin sitä kytkinmaailmaa, että tässä on esimerkiksi yksilevyinen kytkin. Ja moni puhuu siitä, vaikka vauhtipyörän painosta, niin osa sitä pyörivää massaa on myöskin se paineasetelma, niin se ei välttämättä tarvitse painaa niin hirveän paljon. Että. Ja huoltoystävällisyyden takia niin siinä on irtonainen painelevy. Mitä saa sitten huolto-osana. Paljon jos tällainen yksilevyinen kytkin kestää vääntöä? Tai miten se, jos sanot vähän about suuntaantavaa, että mitä tuommoinen 1, 2 ja 3 levyinen tämmöinen saadaan niin kestämään vaikka 400 newtonia tai melkein mikä vaan, mutta se, tavallaan se väännön kestävyys ei ole se suurempi ongelma, vaan se, että jos se kuski paljon luistattaa sitä, niin se kytkimen lämmön vastaanottokyky on rajallinen. Et jos sitä lämmitetään niin kuin monella sadalla kilowatilla, niin sit se menee helposti huonoksi. Sitä varten laitetaan just niin kuin sullakin oli kaksilevyinen kytki, niin se voi olla kolmilevyinen tai sit se voi olla suurempi tai pienempi. Riippuu vähän siitä käyttötarkoituksesta. Että, mutta jos vaikka sitä ajetaan trailerille, niin voi olla, että se jokainen trailerille ajo maksaa aina jotain. Niin vinssi on tänä päivänä niin halpa, että varmaan kannattaisi hinata sitä vinssillä sinne kyytiin. Säkin oot meikäläisen
kytkintä huoltanut jo 3 vai 4 vuotta ja joka vuosi jo tulee, että Niko, että oletko ajanut trailerille. Onko se, miten hurja se on ollut se mun kytkin? No ei se ole kaikki pahinta. Toi, välillä tässä näkee semmosia, että ei niille kannata tehdä muuta kuin laittaa uutta. Tässäkin maailmassa on vähän semmoinen, että osa siitä lämpöenergiasta olisi hirveän hyvä, että siitä menisikin sinne vauhtipyörään. Sitä varten sitä vauhtipyörää ei kannattaisi tehdä ihan hirveän hentoseksi. Et jossain moottorissa on ollut jopa semmoisia ongelmia, että kun vauhtipyörä on hirveän kevytrakenteinen, niin sitten se kampiakseli taas on hirveän kovilla. Että joo. Tai lyhytikäinen, ihan mitä millaisia termejä haluaa käyttää. Että tässä on 3-levyinen paketti, eli siinä on välilevy ja toinen välilevy. Ja sitten on samalla lailla painelevy, ja joka väliin tulee sitten kytkinlevy. Joo. Se kytkinlevy voi olla esimerkiksi tämmöinen. Meneekö nämä Alkonin levyt niinku eri, onko ne niinku standardimitta, että jos mulla on vaikka erimerkkinen kuin Alkonin toi, mikä tämä nyt oli? Painoasetelma. Eli jos mulla on erimerkkinen tuo painoasetelma, niin meneekö sinne noin Alkonin levyt? Joo, menee. Tämä esimerkiksi on 184 milliä, tai sitten jos haluaa puhua tuumista, niin 7 tuuma ja vartti. Eli siinä on vaan, että nämä on autokohtaiset, sitten nämä boardit, kyllä. Siihen laitetaan eri boardeja. Onko nyt hirveän paljon niin kuin eri porituksella ylipäätään se, niin onko eri autoissa tosi paljon eri boardeja? No, niitä on suunnilleen 30 erilaista. Että on tosi paljon eri boardeja. Sitten jos tämä esimerkiksi oli niin, että tämä keskiö on enempi tällä puolella, niin tässä on sitten levy, että se on vielä enempi tuolla puolella. Okay. Ja jos on 3-levyinen kytkin, niin se vainlaatikon puolinen levy kuuluu olla noin päin. Ja välilevy ja sitten levy ja taas välilevy ja se seuraava levy. Ja sitten kun sitä kasaa, niin täytyisi ajoittaa ne kytkinlevyt niin, että ne spoorit on kohdallaan, että sinne saa vainlatikon sisällä. Joo. Mistäs tuommoisia kohdistustyökaluja niin saisi? No, meiltäkin saa semmoisia. Tai sitten, jos on rikkinäinen vainlatikko itsellään, niin sitten sitä rikkinäistä vainlatikkoa tai pelkkää kytkinakselia voi käyttää keskitystyökaluna. Että tuntuu, että ne on aina hävyksissä noi tapit, kun nää, aina, miten me saadaan ne kohdistettua, niin se on aina yksi sama ongelma. Siinä olisi vinkki, että niitä kannattaisi ihan pistää niin kuin yleisesti isosti myyntiin. Mutta siinäkin on just semmoinen ongelma, että se kuka rakentaa ensimmäistä monilevykytkintä, niin kuin sille sanoo, että se pitää olla spoorit ajassa, niin se on niin kuin ihan ihmeissä, että minkä takia. Mutta sitten kun se ekan kerran on huomannut, että ei sinne menekään vaillatiko paikalle, niin sitten se muistaa, että niin, olihan tässä puhetta. Kyllä meillä on unohtunut se joka kerran. Et kun tämä on niinku tämmöinen kevyt rasilevy, niin sit yksi vaihtoehto on sit käyttää tämmöistä levyä, missä on irtopalat. Minkäs tuommoisen niinku, kestoon, että kun mä oon tottunut noissa drifting-hommassa näkee paljon noita, niin käytetäänkö noita drifting-hommassa, miten pitkälle tuommoinen kestää ja onko noita mahdollista laittaa nyt monta peräkkäin? On. Tässä on vaan semmoinen, että kun sä laitat näitä monta peräkkäin, niin se paketti tulee entistä pidemmäksi. Ja tämä pystyisi ottaa suuremman lämpökuorman vastaan, mitä tämmöinen. Mutta sitten tämmöisen inertia on suurempi, että siinä tulee pyörivää massaa enempi. Et jos vaihdetaan kytkimellä, niin sitten tämmöinen vaihtoehto olisi parempi sen synkronoinnin takia. Mutta tämä on paljon politiikkaa. Toinen haluaa toisenlaista ja toinen toisenlaista. Ja teillä ilmeisesti oli koneet, millä noin voi vaihtaa niitä palveluja. Joo, kyllä.
Mä luulen kuule Kalle, että meillä on kaikki tarvittava nyt tällä kertaa. Me ruvetaan tekemään karttoja tota meidän bensalinjoista, niin mä palaan sitten. Joo, sopii oikein. Asiaa ja kiitoksia näistä tiedoista. Moi moi. Moi. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round.